Terve ja tervetuloa Mr. Etätyömiehen tekniikkapajalle. Tänään postista tuli tämmönen paketti Vevorilta. Tämä lähti Saksasta viime lauantaina ja nyt tää on jo täällä paikan päällä, eli toimitus oli nopea. Paketista löytyy 500 wattin tuuliturbiini, joka on suunniteltu semmoisille sähköttömille kesämökeille, jossa ei ole mitään järkeviä sähkölinjoja. Eli tästä saapi sitten tuuliturbiinilla sähköä ladattua akustoihin, esimerkiksi jos käy viikonloppuisin sillä erämökillä tai saarimökillä, niin sieltä saa sitten otettua sitä käyttösähköä, ladata puhelimia ja kuunnella radiota ja katsoa jotakin vähän kulutteista telkkaria, käyttää matka jääkaappi jne. Eli tämä turbiinin kanssa, niin tämän kanssa kannattaa käyttää sitten esimerkiksi näitä kannettavia ja siirrettäviä energiapankkeja. Niitä pystyy lataamaan sitten tällä. Tuuliturbiinin mukana ei tule sitten asennusputkea eikä akkuja, vaan tässä laatikossa löytyy se itse tuuliturbiini sekä lataussäädin MPPT. Eli tätä voi käyttää myös niiden kuuluisien hallilämmittimien, dieselhallilämmittimien kanssa, jota käytetään 12 voltin akulla. Eli tällähän voi sitten tuulisella säällä niin ladata sitä akkua, mikä syöttää virtaa hallilämmittimille. Ja sitten voi laittaa totta kai inverterejä suoraan akusta. Ja sitten voi käyttää 230 volttisia laitteita myös sitä kautta. Näitä tuotteita löytyy tuossa alhaalla linkkejä. Laitan sinne tuotteita, mitä voi sitten käydä katsomassa ja ostelemassa. Kuten myös tämä turbiinin. Tämän linkki on siinä alhaalla, että tämä on edullinen, tämä on rahteinen alta 150, eli siinä ei pitkälle potkaise, jos tämän testinä ottaa niin kuin minäkin, niin testataan. Mutta tämä tuli Vevorilta minulle testikäyttöön, joten mennäpä pitemmittä puhetta asiaan ja aukaistaan paketti ja katsotaan mitä tämä on syönyt. Eli. Tosiaan täältä pitäisi löytyä 5-lapainen tuuliturbiini sekä siihen kuuluva tilpehöörit. Kyllä. Eli ensimmäisenä perinteiset asennusohjeet yleismallin. Eli tässä yleismallisesti sekä pystymallin että vaakamallin tuuliturbiinit. Näin. Hyvin pieni users-manuaali, eli käyttöohje. General S-type, eli onko se generaali S. Tässä on todennäköisesti näitä syvyyksiä ja asennussyvyyksiä ja vastaavia juttuja, mitä pitää laittaa ja ottaa huomioon. Joo, tässä vaiheessa näytän ja kerron, miten näitä voi asentaa. Eli minulla on 2 vaihtoehtoa. Joko asennan talon harjalle antenniputkeen, tai sitten tässä talon vieressä on rinne, ja rinteen päällä on ikivanha putki upotettu maan sisään, johon pystyy sitten tämän metallitangon sitten asentamaan. Eli todennäköisesti siihen tulen ensiksi asentamaan ja tekemään sitten semmoisen demolaatikon, missä on akku, tuo latauksen säädin ja sitten mittareita. Mutta se on sitten myöhemmin. Jatketaan tutkimista. Eli siinä on lavat. Lavat on hyvin muotoiltu, kohtalaisen jämäkän oloiset.
Ja näitä on siis tämä 5 kappaletta. 5 kappaletta lapoja. Siirretään ne tässä telineessä tänne alahyllylle. Alahyllylle odottamaan kasausta. Sitten on tämä nokka kupu, eli tämä laitetaan sitten viimeisenä, kun ollaan asennettu lavat tähän metallipyörään ja tämä metallipyörä sitten tähän itse turbiinin akseliin. Sitten täällä löytyy ruuvi ja mutterin valikoima sekä työkaluja. 6 jokolo, pari kappaletta sekä tällainen mutteriväännin. Sitten on tämmöistä kumilärpäkettä. Todennäköisesti tämä tulisi niin kuin putken ympärille tärinän vaimentimeksi. Voi olla ihan erittäin käteväkin. Tässä mysteerilaatikossa on todennäköisesti se MPPT, eli tuuli kontrolli, wind controller, eli lataussäädin. Tässä on semmoiset speksit kuin 12/24 volttia automaattinen. Eli akustoja kun säätää, niin tämä automaattisesti säätää sen sitten sen latausjännitteen. Ja speksattu virta on 30 amperia. Ja IP-luokitus 6-7, eli myös ulkoasenteisena. Eli nämä on näköjään tuo prässätty kiinni tai juotettu kiinni nämä rasiat. Tämä on vesitiivis. Eikä ole mitään heliseviä juttuja täällä. Kyllä. Ja sitten itse asiaan. Eli itse turbiini. Turbiini on jytäkän oloinen ja täältä löytyy nämä 3 vaihetta, jotka liitetään sitten tuohon latauksen säätimeen niihin 3 vaiheeseen kiinni. Välijohto ja sitten tämä laitetaan sinne asennusputken sisään ja sieltä ulos. Ei kuulu rohinoita. Eli tämä on kuulostaa ihan hyvältä. Jos näissä kuuluu rohinaa, niin se tarkoittaa yleensä sitä, että käämitys on mennyt tuonne magneettien väliin ja silloinhan se ei toimi. Hyvä. Sitten tässä on perässä on sitten speksit. Speksit löytyy, mille tämä on speksattu. Eli tässä lukee tämä modeli FT500, 500 wattinen, 5 lapanen, 12 volttia. Käynnistystuulen nopeus on 2 metriä sekunnissa, eli lavat pitäisi lähteä pyörimään 2 metrissä. Ja sitten optimaalinen tuulen nopeus olisi 11 metriä sekunnissa. Eli siinä vaiheessa pitäisi ylittää se 12 volttia ja lähteä niin kuin käytännössä lataamaan. Ja kuivapaino 9 kiloa. Sitten siipien väli on 1,25 metriä. Kyllä. Pitäisköhän meidän tämä sitten kasata. Et tällä hetkellä en tee tässä mittaustestejä tähän videoon, että ne teen erikseen. Et testataan yleismittarilla tai muilla mittareilla, että paljon siinä jännitettä tulee ja virtaa ja tehoa. Eli tällä hetkellä ei ole minulla saatavilla
näitä mittareita. Näin, eli siinä on se. Sitten aukaistaan tuota pussukka. Pussukka oli 6-kolon avain, pienempi. Sitten on tämmönen mutteriavain ja puntteja. Tuo pitää tuohon napamutteriin laittaa hommata isompi työkalu. Alright. Siirretään sivummalle ja eli otetaan keskiö, laitetaan lapaa alaspäin, eli näin perin siellä on ohjauskolot kummallakin puolella. Otetaan sinne, puutetaan pultti läpi, 2 kappaletta. Laitetaan nailonimutterit tänne pohjiin. Kiristetään tiukasti. Ja toistetaan tämä vielä 4 kertaa. Näin. Siinä on meillä lapa-asennus asennettu. Ja seuraavaksihan tapahtuu tuo kiinnittäminen tuohon ite myllyyn. Tässähän on tuota kuusiokololle kamera. Eli siinä keskellä on tuota on kuusiokololle reikä, jolla tuota pyöritetään sitten tuo akselin kiinni. Sikäli heti kun löydetään oikea pyörissuunta. Se lähtee syömään. Noni. Nyt lähti
kuusiokolo menemään tuota sinne, niin saadaan se jonkinnäköisen momentti. Ja viimeisenä asennuksessa on tämä niin sanottu kuonokoppa. Siinä. Tässä meillä on tämmöinen niin sanottu mökkimallin tuota, tuuliturbiini, jolla saadaan tuota tuotettuun semmoisia pieniä määriä tuota, sähköä pienin tarpeisiin. Elikkä tuota, voin sanoa, että loppukaneettina, että helppo oli koota. Todella nopeasti tuli tuote kotiin. Ja tuota, tähän mennessä on vastannut odotuksia. Eli nyt seuraavaksi minä pistän tähän tuon latauksen säätimen. Pistän sen, yhdistän tuota akkuun. Ja tuota, testataan sitten, kunhan löytyy tuulisia säitä. Hyvä! Kiitoksia, kun katsoitte. Käykää tuota katsomassa linkit näihin tuotteisiin, eli tähän tuuliturbiiniin sekä niihin inverttereihin ja liikuteltaviin powerbankkeihin niin tuota alhaalta. Pistäkää kanava tilaukseen, pistäkää tykkäyksiä, niin palataan tämän tuuliturbiinin aiheessa toisella kertaa ja katsotaan, mitä tämä niinku oikeasti tuottaa. Hyvä, kiitoksia, näkemiin, moro!